No niin, se on sitten se Don Patotsi taas hyvää päivää ja tervetuloa uuteen videoon jälleen kerran. Tänään meillä olisi videoaiheena Q&A, eli vastataan vähän teidän laittamiin kysymyksiin ja pohditaan niitä, sen semmoista. Ja sitten toinen juttu, niin arvotaan arvonnan voittaja ja näille hienoille tuotteille uusi onnellinen omistaja. Katsotaan mihin päin Suomeen lähtee nää matkaan tänään. Ja mennään sitten ensimmäisten kysymysten pariin. Joo, kyllä ihan hyvin pystyy elämään. Että se on kuitenkin, kun otetaan huomioon, että siinä on niinku kaikki kulut maksetaan. Asuminen, kaikki sähköt, veet, kaikki kuuluu joukkueelle yleensä siihen diiliin. Ja sitten se just, että mitä sä saat käteen sen rahaa, niin mihin sulla menee sitä rahaa? No syömiseen ja mitä nyt välillä käy vähän huvittelemassa kaupungilla, niin siinä on oikeastaan ne kulut, mitä sulla menee. Joo, vähän mietin vielä, että mitä toi tarkoittaa, että meinaako toi niinku, että tuunko mä Suomeen vai pelaamaan vai ihan ylipäätänsä tätä kesää, mutta luulisin, että tarkoitan sitä, että mitä nyt kun on Suomessa, niin tehdään se jääkiekon suhteen. Niin nyt on tosiaan kevät tässä, katellaan, yritetään katsoa joku uusi paikka tai vanha paikka, riippuu sopimuksesta aina. Ja tässähän Jyväskylässä pääsee vähän jäälläkin käymään ja ohjausharjoitukset omatoimisesti. Mulla on tuossa yksi fysiikkavalmentaja, kenen kanssa mä teen yhteistyötä sitten, niin omatoimista reeniä ja valmistellaan kehoa sitten valmiiksi ensi kautta varten ja ensi kauan pannaan voimakkaampana kuin koskaan sitten. Joo, ei ole vielä ei ole mitään konkreettista, että tässä on puhelimet kuumana agentin kanssa ollut ja ootellaan tässä nyt kärsivällisesti ja katsotaan mikä on sitten noista vaihtoehdoista mitä tulee olemaan niin paras ratkaisu ja eiköhän tässä kesän mittaan selviä, että mihin sitten päädytään ensi kaudella ja sitä innolla odottaessa. No moikka, ihan hyvää kiitos tässä kesälomilla niin sanotusti. Kesä tulee kovaa vauhtia täällä Suomessakin ja alkaa toi aurinkoisia päiviä olemaan vähän enemmän ja enemmän. Niin hyvin menee ja sitä rataa. Nyt iisisti vaan ja reenaillaan kesää. Ja paras ranskalainen ruoka. Nyt on paha. Kyllä mä menen sinne pihvin puolelle, että kunnon sisäfilee. Pihvi perunoilla ja kastikkeella. Se on paras ruoka mikä on paras ranskalainen ruoka. Ollaan tässä suunniteltu ja Kurko Saarisen kanssa puhelinpalaveriakin pietty asiasta ja vaikka itse en tulisuudesta pidä yhtään, niin kyllähän me nyt teidän puolesta tehdään ihan mitä vaan suunnilleen. Niin on kehitteillä tämmönen tulisuushaaste ja eiköhän me kesän mittaan kun saadaan Kurko tänne Jyväskylään, niin päästä semmonenkin suorittamaan. Kyllä ideana olisi, että tässä kesällä hyvin paljon erilaisia reenejä tullaan tekemään, niin eiköhän video 2 ainakin pyöräytetä vähän erinäköistä reeneistä, niin pääsette kurkkaamaan, että minkälaisia rääkkejä täällä Jyväskylässä harrastetaan. Niin eiköhän ne tuu tuolta piakkoin ulos, olkaa valmiina vaan. Aika paha kyllä. On paljon hyviä hienoja paikkoja, missä on tullut pelattua. Ja sitten myös niitä vähemmän hienoja paikkoja, missä on tullut pelattua. Ehkä menis tosta viime kauan meidän sarjasta, niin 2 paikkaa olisi silleen, että ne on niinku ehkä hienoimmat. Ja ehkä lähinnä se tunnelman kannalta. Epinal ja Dunkerque, ne on niinku semmoiset paikat, missä on aina hieno pelata. Mökki on aina ihan täynnä ja varsinkin Epinalissa, niin se on aina ihan täynnä ja siellä on kauhea meininki. Hieno pelata, muutenkin hieno halli. Ja Dunkerquissa on sitten, niin siellä on aina joku soittokunta aina soittaa trumpeteilla ja muillakin puhallinsoittimilla, niin siellä on sitten ihan jäätävä semmonen karnevaalimeininki, niin siinä on kaksi ehkä semmoista hienoa paikkaa. No kyllähän niin kuin junnuna aina tavoitteet ja unelmat on siellä korkealla. En mä tiedä, ehkä en ole NHL:stä haaveilla, mutta ehkä lähinnä maajoukkueesta enemmänkin. Se on jotenkin ollut semmonen. Ja sitten ehkä niinku ylipäätänsä niin ulkomailla pelaaminen. Ja nyt on osittain sitä päässytkin unelmaa kokemaan, eli ulkomailla pelata ammatikseen. Niin se on ehkä sen puolella toteutunut, mutta paras liigajengi. HIFKistä on aina tykännyt, mutta kyllä tähän ehkä pitää kuitenkin sanoa tällä hetkellä, niin Kalpa on monta vuotta seurannut ja siellä on niinku hieno nähdä, että menestynyt joka vuosi ja nyt tuli se mestaruuskin, niin se on ehkä semmonen lemppari ja sitten siellä on vielä lempparipelaajakin, Patrick Kari.
Mitäköhän mä vastasin tohon? Ehkä se menee se raja siellä, että paljon joukkoilla on budjettia myöskin. Mutta lähinnä ehkä siinä semmonen joku +8 tuntia, niin sit mennään nukkumabussilla yleensä. Että meillä oli ehkä 2 reissua tällä kaudella. Mentiin istumabussilla ja ne oli justiin vähän vajaa 8 tuntia ne matkat. Sitten muuten on siitä sitten pidemmät matkat menty nukkumabussilla sitten. Niin ehkä se raja on hyvä vetää se johonkin 8 tunnin kieppeille. Mitäköhän mä valehtelisin tähän? Tällä hetkellä joku 30, 31 ja jos kerkeen pelata vähänkin enemmän, niin tänä kesänä, niin kyllä se alle 20 se tasoitus kauan jälkeen sitten niin sanotusti. No niin, siinä olisi Q&A tähän väliin ja kiitos kaikille kommenteista. Hienoa nähdä, että jengiä kiinnostaa ja tehdään jatkossa lisää näitä myös ja pyrin aina vastaamaan kaikkeen kommentteihin mahdollisimman hyvin ja silleen, että siitä jää tietoa teillekin. Tähän väliin semmonen, että nyt arvotaan voittaja. Eli näille tuotteille uusi koti. Nyt arvotaan tälleen manuaalisesti. Viimeksi arvottiin koneella. Nyt mä menen ihan tälleen manuaalisesti tänne kommentteihin. Katsotaan, kun mä saan tämän video auki. No niin, nyt ollaan tässä kommenttiosiossa. Siinä näkyy kaikki teidän kommentit ja nyt vähän rollaillaan ja rullaillaan. Siinä on voittava kommentti. Elikkä ajatellut. Joni Karjalainen 9706. Sillä kommentilla lähtee kortti ja kiekko uuteen osoitteeseen. Ja onnittelut voittajalle tälläkin kertaa. Ja laitatpa mulle tuossa IG:ssä tai Snapchatissa DM, niin annat vähän informaatiota, että mihin päin maapalloon laitetaan nää tulemaan. Ja sitä rataa. Mä heitän sitten postin toi ja pääsit sitten nauttimaan näistä tuotteista mahdollisimman pian. Kaikille kiitos, jotka osallistu arvontaan. Tälläkin kertaa taas löytyi onnellinen voittaja ja kannattaa olla hereillä näissä videoissa. Meillä tulee olemaan lisääkin arvontaa tässä kesäaikana. Niin onnittelut voittajalle ja kiitoksia. No niin, nyt olisi Q&A ja arvonta suoritettu. Ja jos tykkäsit, tykkää, paina kommenttia. Kanava seurantaan tässä vaiheessa, jos ei vielä ole. Päästä nauttimaan huippusisällöstä. Kiitos paljon jälleen kerran ja tähän loppuun saatte vielä pikku highlight-videon viime kauden hienoimmista hetkistä henkilökohtaisesti. Niin kiitos ja nähdään ensi videossa jälleen. Ciao! Mä oon Don Patoche, Don Patoche, Don Patoche.